Rockhistoria myymällä Yhdysvalloissa kultalevyyn oikeuttavat 500 000 kappaletta Dark Light-albumiaan. Tervetuloa, Ville Valo. Hyvää iltaa. Oikein hyvää. Ihana. Ilo ja kunnia. Moi. Mukavaa, että pääsit kiireiltäsi paikalle. Kai. Pakkohan se uhrautua. Uhrautua mihin? Tähän Viihteen alttarille. Viihteen alttarille nimenomaan. Miltä tuntuu olla ensimmäinen suomalais tai bändin jäsen, ensimmäinen suomalainen sellainen, joka myy Jenkeissä kultaa? No sanotaan, että niin kuin, se on paras lahja, mitä mä voin mun vanhemmille antaa. En ne usko niin kauan siihen, kun mä olin ihan pikkuinen, kun mä olin soittaa musiikkia, ne usko siihen, mitä mä teen, ja antoi mulla vähän rasavilli ja antoi fyrkkaa ekoihin CD-levyihin ja basson kieliin, niin silleen se on kiva juttu. Ja pitää muistaa kuitenkin, mä koen, että tämä on tämmönen yhteisöllinen palkinto, että kuitenkin osasyynähän tähän on Hanoi Rocksit ja kaikki, jotka on niin kuin tavallaan meille auttanut avaamaan sitä tietä niin kuin Amerikkaan päin, että en mä koe, että me ollaan mitään ruudinkeksijöitä, ei todellakaan. Hei, te vaan pidätte pyörää liikkeessä. Juuri näin. No joo, mutta kaikkihan alkoi loppujen lopuksi tämän uusimman menestyksen myötä, siis Sire Recordsin 2004 diilin kerran. Ja Seppo Westerinen siinä varmasti käyttääkseni tämmöistä ilmaisua, kun ne näytteli suurta osaa. Mutta miten bändi ja bändiläiset osallistuivat tämmöisiin neuvotteluihin? Voin kuvitella, että teidän sopimus on suunnilleen 5 sentin paksunen. Se on semmoinen 5 raamattu ikään kuin, mutta siis sanotaan, että me oltiin rundilla ennen kuin tämä diili tehtiin, mä en muista milloin se oli, me oltiin ympäri Jenkkejä ja se uskomaton tilanne, että oli kaikki isoimmat niin kuin starat, tyyppejä, jotka on kotien tai kartanoiden seinillä on kuvia niistä ja John Lennonista, niin ne kutsuu meitä niin kuin, dinnereille ja muuta 2 tuntia ennen keikkaa. Se oli aika uskomaton, mutta samalla äärimmäisen raskasta. Et kyllä se kuitenkin niin kuin, suuri energia pitäisi käyttää siihen, että pelvis heiluu. Se on totta, mutta tämmöisessä asianajovetoisessa kulttuurilajissa, niin siellä pitää olla aika skarppina myös. Joo, mutta meillä oli ihan parhaat lakimiehet niin kuin Jenkeistä, mitä me käytettiin hyväksi. Ne maksoi ziljardin, mutta pakko se oli ihan varuiksi sen takia, ettei tule sellaisia tilanteita, että yhtäkkiä ne omistaa mun kalsarit. Tiedätkö, jos tuli huono päivä, kun noista ei koskaan tiedä. Koskaan ei tiedä, nyt lähti Villen kalsarit palkaksi. 18 toi Dark Lights nousi parhaimmillaan ja vuosi sitten syksyllä se ilmestyi ja nyt sitten tavallaan niin vuosi sen jälkeen niin kultalevy rapsahti. Mm-hmm. Niin minkälainen se työ itse siellä kiertueella on siis levyn promotoiviksi? Minkälaista elämää se kiertue-elämä silloin, kun se on siis, tarkoitan nimenomaan nyt tätä työmerkkistä toimintaa. Voiko täällä olisi amerikkalaistyyppisesti piippejä? Mä voin piipata aina, jos sä pitää muistaa se, että siihen kuuluu valtava niin kuin okei, tämä kun me tehtiin se diili, me alettiin saman tien tekemään levy, mä tein kappaleita ehkä vuoden verran, me oltiin 4 kuukautta bändikaa, treenattiin vaan treenikämpällä. Ja sen jälkeen 2 kuukautta äänityksiä, sen jälkeen 2 kuukautta miksauksia, sen jälkeen videon kuvauksia ja sitten kaikkea muuta, kannen tekemistä ja kaikkea muuta. Mulla oli silleen, mä olin 2 vuoden sisällä, mä olin joku reilusti yli 1,5 vuotta ulkomailla, jonka jälkeen vasta alkoi niin kuin se duunit. Et siitä tuli niinku äiti ja isä ja kaikki frendejä ikävä, että rundin juttu on ihan eri juttu. Se on semmoista, niinku, että me ollaan aika rankkoja, että me ei tehdä hirveästi haastattelua rundilla eikä mitään muuta, koska siinä hajoaa pää. Et jos ajat niinku 500 mailia joka yö, sä heräät jossain keskellä ei mitään, sitten tsekkaat jonkin halvempaan hotelliin, sitten kerkit nukkuu 2 tuntia näin, nousta ylös, sitten pitäisi yhtäkkiä alkaa höpöttää, että kuinka hirveän hyviä me ollaan ja kauniita ja komeita ja tehdään jotain aivan uskomatonta ja uutta, mitä kukaan ei aikaisemmin kuullut. Niin se syö miestä. Niin me mieluummin keskitytään ihan siihen, että pelataan shakkiin takahuoneessa ja sitten aletaan soittaa. Sä oot 10 vuotta ollut oikeastaan niin päätoiminen rocktähti, rockmuusikko. Mä en tykkää tosta termistä. Okei. Okay. Sä olet 10 vuotta ollut laulumies ja muusikko. Muistaakseni mun verotiedoissa mä oon viihdetaiteilija. Viihdetaiteilija Ville Valo. Katsotaan mitä tapahtui 6 vuotta sitten. Voi hellolettas. Me ollaan nyt kiirastulessa itse asiassa tällä hetkellä, saa nähdä päästäänkö ylös vai joltaanko alas. Tällaista niin kuin uskonnollista symboliikkaa hyväksi käyttää. Ennen pääsiäistähän teillä on jo joku 50 keikkaa ja sen jälkeen vaikka kuin huru mykky. Missä vaiheessa kerki tuotta musiikkia tekemään? Mä oon tehnyt jo 8 uutta biisiä. Sanoja vähän puuttuu ja ton tommosta, mutta kyllä sitä kerkeä. Mä en olisi ollut paikalla, kun kotona ei nukkuu tai soittelee kitaraa.
niin kuin just sanoin, että kun on vielä nuoria ja jaksaa innoissaan tästä jutusta, että tästä ei ole hävinnyt mikään taito, kun me ollaan päästy koko ajan niin askel askeleet eteenpäin. Niin tota, on hirveän niin kuin rockin niin kuin henkimaailman henkat ja muut kuolleet starat potkivat mua koko ajan perseellä. Mä yritän jatkaa niiden sanomalla. Hieman tälleen niin kuin 2000-lukulaisesti vähän tälleen niin kuin terveellisemmin ja työkeskeisemmin. Eli tällainen Euroopan rundaaminen, vaikka se on raskasta työtä, niin se on myös stimuloivaa ja antaa sulla aineksi musiikkiin. Se on vaan vitu hauskaa, koska bussi on mun ainoa oikea hima. Se on sellainen niin kuin todellisuus, jossa tämä moraali ja eettiset säännöstöt ei pidä paikkaansa. Ja saa luoda itse. Se on niin kuin iso hiekkalaatikko. Vieläkö siellä isolla hiekkalaatikolla jaksaa leikkiä, eli siellä keikkabussissa? Joo, ei se mikään ongelma. Siinä on pari orkesterin jäsentä, niin niillä on tullut vähän liika kiloja. Se on välillä vähän ongelma, mutta muinkin tässä varsinkin Amerikassa ne bussit on vähän leveämpiä. Niin joo, eikä bussit on ihan sillä lailla vinossa. Juuri näin, se on hirveän tarkka, kato missä ne nukkuu. Että mitä ajattelet tuosta 6 vuoden takaisesta pätkästä? Punastuttaa, mutta mulla on sen verran pakkeli, että se ei varmaan näe. Ei näy, sä voit ihan huoletta kertoa, että miltä se tuntuu. No ei, samahan hommaa tuossa tehdään, ei mikään sillä tavalla on muuttunut. Ehkä nyt astma on huonommassa kondiksessa ja rakkaus on raadellut enempi, mutta periaatteessa ihan sama asia, niin kuin että Black Sabbathin jalanjäljissä ja niitä palvoin ja yritetään viedä Sielunveljiä ja Tuomarinurmia ja Dave Lindholmia ja Pelle Miljoonaa ja näiden ihania ihmisten, jotka meille on antanut inspiraatiota niiden voimaa ja ilosanomaa ympäri maapalloa. Tuossa vaiheessa vuonna 2000 Saksan breikkaaminen oli työn alla ja uusia biisejä piti tehdä. Nyt oikeastaan koko maailmaa jo lainausmerkeissä valotettu ja uusia biisejä pitäisi taas tehdä. Onko paineita, varsinkin nyt kun tuo kultalevy on niin sanotusti vyöllä? Ei. Koska itsehän sitä yrittää, meillä on huomaakaan treeni. Mä oon ihan fiiliksi, päästään taas sinne ulostajanhajuiseen niin treenikämppään ja skeidaan juomaan halpaa kahvia ja niin soittaa semmosia raskaita riffejä. Ei, se on iloinen asia. Ja pointti on tavallaan, että paine tulee itseltään, että sä yrität tehdä jotain asiaa paremmin kuin aikaisemmin, mutta se siinä on se ainoa, et siinä ei ikään kuin mitään negatiivista. Entäs sitten tämä amerikkalaisvetoinen lakimiesbisnes, että onko teillä pykälä, jossa sanotaan, että levyn pitää ilmestyä silloin ja sen myyntiodotuksiin on vastattava? Meidän tuollainen niin sisäpiirin viitsi orkesterin kanssa on, että meitä ei kiinnosta niin diilit eikä noin bisnekset ollenkaan. Että ainoa asia, mikä on tärkeä, on se, että vähintään 80% kaikista meidän tuloista menee Seppo Westerisen salaisille tileille Caymansaarelle. Terveisiä Sepolle. Montako uutta biisiä on tehtynä? Siis, että mitä lähdetään nyt sitten työstämään? Tänään mä saan inspiraatio ja mä ymmärsin, että mitäs tulee. Se on tärkeää tavallaan saada sellaiset raamit. Että sä saat semmoisen tavallaan niinku konseptin ja sit sä alat niinku maalaa sille kankaalle jotain. Ja nyt konsepti tällä... Tai... juuri näin. Ja tällä hetkellä se konsepti on se, että me yritetään tehdä maailman raskain poplevy. Maailman raskain poplevy? Joo. Se kuulostaa aika hyvältä yhdistelmältä. Mun mielestä kuulostaa hirveän kiinnostamatta, koska niitä hirveästi ei ole. Et on tiettyjä orkestereita, jotka on niinku päässyt aika lähellä sitä, mutta siitä mä sain tänään semmoisen kiksin. Ja mulla on ideoita noin ehkä 12 kappaleeseen, mutta se on vaikea sanoa, että mitkä päätyy levylle. Mutta sen näkee, kun pääsee jätkien kanssa soittaa ja katsoa, että milloin ne irvestää ja milloin ne hymyilee. Raskas musiikki, siis maailman raskaan poplevy, entä sitten se sanotuspuoli? Rakkaus raatelee ja niin edelleen. Se on sitä melankolista skeidaa. Mä oon sen perinteen vaalija. Mä rakastan, vaikka Elvis ei sanottanut mitään, mä rakastan Rautavaaraa, mä rakastan kaikki baddingin juttuja ja muuta. Se on se ainoa musiikki. Niin kuin esimerkiksi Paratiisi-kappale oli semmoinen, että silloin kun mä olin ihan pikkuinen vauva ja aina kun mä aloin itkeä, niin faija laittoi neulan Paratiisi-kappaleen kohdalle ja sitten otti mut syliin ja alkoi tanssia. Se on ainoa tapa, millä mä lopetin itkemisen. Niin sen kautta niin kuin mä jotenkin, se on jotenkin äidinmaidosta ikään kuin imettyä. No vieläkö, koska kuitenkin Love Metal on tyylisuunta, jonka olette lanseerannut, niin vieläkö se on voimissaan? Vieläkö tulee saatanallis-perkeellisiä kristillisiä aiheita? Ei mä koskaan uskonnosta ole puhuttu. Mä oon pakana, mua ei kastettu. Ei mua kiinnosta niin kuin kirkkokulttuuri niin paljon, paitsi että mä syvästi tuomitsen kaikki nämä hautausmaiden häpäisijät. Ja varsinkin Norjassa, kun ne poltti hirveän hienoja kirkkoja, jotka on arkkitehtuurisesti niin kuin ainoita maailmassa. Mun mielestä se on äärimmäisen rumaa.
kristinusko ja uskonnot yleensä on luonut kauneita taidetta koskaan, mutta valitettavasti Jeesus ei vielä päässyt koputtelemaan mun ovelle. Se ei ole vielä päässyt koputtelemaan sun ovelle, mutta jos ajatellaan sitä, että lähdetkö sä koputtelemaan suomalaisten keikkapaikkojen ovia, että vieläkö tuota himille Suomi on kiinnostava keikkamaa. No, meitä oikein harmittaa kollektiivisesti se, että me ei ole päästy niin rundaan, kun on niin hirveä kiire ympäri palloa. Ja nyt mulla on ihana ilo ja kunnia viettää Sirkankylässä, Levitunturin kupeessa, ihanat pari viikkoa, ja käydä Pokassa, missä Suomen kylmin paikka, ja hengaa Jullin kanssa, joka asuu Suomen kylmimmässä paikassa, ja mennä Tievabaariin juomaan olutta. Ja ne saa mut ylipuhuttua siitä, että mä oon sitä mieltä, että ehkä ensi helmikuussa, jos vaan mitenkään onnistuu, niin mennään tehtäisiin mennään Levin Hulluporo-areenalle, jos heillä on aika ottaa meidät ja haluaa ottaa meidät vastaan. Sitten olisi ihan käydä Rovaniemellä ja Oulussa. Meillä on pohjoisessa käyty todella pitkä aika. No ihan niin tyyppejä ja mun mielestä me ollaan velkaa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että te olette nyt Suomessa sitten ainakin puoli vuotta? No me tehdään lättöä ja sitten meillä on tuo ihana perheuutinen myös, että meidän kosketinsoittaja Puppe, ystävällisesti Puppe. se sai, tai hänen vaimossa ekan penskan. Terveen, ihanan pienen tyttären, jota mä en ole vielä nähnyt. Eilen juurtiin varpeja, ja se voi olla, mun silmät on vähän väsyneen näköisiä. Mutta ne on hyvin maskeerattu. Kiitos. Entäs oma rakkauselämä? Sitä on saatu lukea lehdistä ja niin edelleen. Onko se edelleenkin semmoinen asia, että sitä ei kommentoida vai tyyliin? Milloin Ville Valo menee naimisiin? Mulle avioliitto sinällään ei ole mikään hirveän tärkeä instituutio. Kyllä mä uskon, että jos tiedät, mihin sun sydän kuuluu, niin ei sillä ole mitään väriä, onko sulla niinku sormessa vai ei. Mutta toivotaan parasta. Totta kai mä haluan isot kirkkohäät ja mä haluan olla onnellisia elämämme loppuun asti. Mutta se on toive. Pitää olla realisti valitettavasti näissäkin asioissa. Näissäkin asioissa ollaan realisteja. Nyt sitten semmoinen asia, mikä on realismi, on se, että 22. päivä täytät 30 vuotta, Kari Tapio täyttää pikkusen enemmän, ja silloin julkaistaan Synkkien laulujen maa, jossa te olette duetoineet Tapio Rautavaaraa. Ei, vaan mä lauloin Tapsan Rautavaaran soolona, ja me tehtiin toi Pohjan tähden alla, se kappale. Me tehtiin niin, Karin siis, ei se, siis se alkuperäinen Täällä Pohjan tähden. Joo, se semmoinen tosi synkkä. Mistä idea siihen? No mä kuulin noin biisivalinnat, mulla on yksi hyvä kaveri, yksi Mikko, joka on Universalin duunista, ja kyseinen levyyhtiö, joka työstetään levyä ja hän kertoi eri artisteja ja mä olin silleen, että mun mielestä kiva tehdä aina jotain erikoista. Ja sitten heti kun mä kuulin, että ai klubbi, sitten mä olin silleen, että joo, no klubbi olisi kiva, että me ollaan tavattu. Että hän on sen botskilla vienyt mua tuolla merellä ja muuta, niin ajateltiin, että mä kysyin vaan, että jos kiinnostaa. Niin totta kai. Sitten me tehtiin se ja se oli ihanaa. Sitten kaikista hienoisia jutussa oli se, että kun aikataulut on hirveän kiireellisiä ja Karilla on hirveät kiiret oman konserttikiertueen kanssa, niin hän ei tiennyt, että minä päivänä päästään ja sitten mä olin silleen, että pystytään me tekemään tästä erikseen, että mä menen toisena päivänä, että se menee toisena päivänä. Sanoin, että minä en laula, jos Ville ei ole mun vieressä. Ja mä punastuin ja mä aloin melkein itkeä, mä jännittin niin paljon. Siinä kuului varmaan 2 sixpackia visseen, mä uskalsin mennä Finvoxin studiolle numero B siinä päivänä, mutta sitten se oli ihana kokemus. Lopputulos kuullaan 22. päivä ja nyt kuullaan semmoinen tulos, miten Ville Valo selviää jo legendaariseksi muodostuneesta sanatestistä. Ootko valmis? Moi P-veli. No. Ensimmäinen sana on kuulon työntö. Mulla tulee mieleen rekkakuski Lesbot, sori. Nahkahousut. Juha Föör. Kalevala. Amorphis. Sushi. Kabukin Aki. Verot. Tuo onkin vaikea. Verot. Välttämätön pakko. Luen kiitos, mä äiti aina jeesannut mua täyttää verot, lappuja. Jälkipäin. Imuri. Mulla on rikki. Mut sulla on kuulemma helvetin sellainen uusi suutin. Se hoitaa mulle joululahjaksi. Tukisukat. Mitä ne on? Onko se sellaisi? Lentokoneet. Lordi. Kiss Army. Viiksivaha. Mulla ei ole. Mä en tiedä mistä sitä saa. Mä haluaisin. Mutta mulla tulee mieleen sellainen huono Johnny Depp-kopio, mikä mä oon. Okei. Okay. Eläke. Läiset. Linnanjuhlat. En saanut kutsua valitettavasti. Mua harmittaa niin paljon. Se on niin suuri ilo ja kunnia ollut isille ja me hoidettiin kaikki makeat autot, mitkä olisi vienyt, mutta mulla oli 40 astetta yli kuumetta ekaa kertaa sen jälkeen, kun mä olin 5-vuotias. Ja se oli kauheeta. Mua hävettiin. Selviynyt testistä hyvin. Olette tuonut mukana ne musiikkia ja nyt Suomen taidemaailman harrastajat ry varapuheenjohtaja on valinnut Pauliina Rolling Stones Painted Black. Minkä takia se kappale? Vuonna 1981 kuulin ensimmäisen kerran se biisi ja siitä lähtien olen tykännyt siitä.